Kun on ehdokkaaksi lähtenyt, pitää tehdä parhaansa työllisyyden eteen eläkeläisten, opiskelijoiden, tasa-arvon ja rauhan puolesta. Rauman työllisyystilanne ei kyllä hymyilytä. Telakkojen työllisyys on jo kärsinyt lomautuksista ja irtisanomisista. Lisää on odotettavissa muillakin aloilla, kuten rakennusala sekä naisten lisääntyvä työttömyys. Sellutehtaan rakentaminen luo kyllä hetkellisesti työpaikkoja, mutta vain rakentamisen ajaksi. Epäilen, onko saastepäästöt vesistön ja ilman suhteen kunnossa tässä tulevassa hankkeessa. Lisäydinvoiman rakentaminen ei hyväksyttävissä, koska jäteongelmaa ei ole ratkaistu eikä käytön jälkeinen purkaminen ole hallinnassa. Lisättävä tutkimustyötä uusiutuvien energiamuotojen kehittelyyn, kuten maakaasu ja erilliset muut energiamuodot. Rauman alueen työllisyyteen auttaa vain pikaiset toimenpiteet, telakkateollisuuden tasapuolinen tukeminen kilpailijamaita vastaavalle tasolle sekä valtion tilausten ohjaaminen Raumalle pikaisesti. Äänestä Kunu eduskuntaan.